viikko, niin sanoaksemme, oli tapahtuma rikas, koska tuo odotettu Päivi Räsäsen toinen raamattukäräjäkierros hovioikeudessa käytiin kuluvan viikon torstaina ja perjantaina. Itse olin paikalla torstaina, perjantaina en päässyt, vaikka olisin kovasti halunnut. Se on niin kuin Paavali sanoi, että haluminnulla olisi ollut täältä eritä ja olla oikeudessa, mutta se ei ollut mahdollista. Oli vähän muita velvoitteita silloin perjantaina, mutta torstaina olin jälleen paikan päällä kuuntelemassa hovioikeudessa, miten asiat etenivät. Ja ihan on ensimmäiseksi täytyy todeta, että miten tämä nyt sanoisi kauniisti.